Joo, tää on se kitara, mistä on niinku tullut näitä Nummelan kappaleita. 2 sisarta oli ensimmäisiä biisejä. Tässä on hauskaa. Täällä on tämän kitaran täällä takakannessa on tämmöisiä jälkiä. Tää on palannut rakkuloille. Tää tapahtui Jyrki-ohjelman kuvauksissa. Tää kitara oli telineessä lattialla ja siinä heti kitaratelineen takana oli tämmönen paarkannu, valo, aika kuuma. Ja huomasin sitten ohjelman teon jälkeen, että se oli polttanut tämän kitaran lakan tämmöisille pienille rakkuloille. Ja tuossa näkyy vielä näiden rakkuloiden keskellä niin kuin näkyy se tavallaan kitaratelineen varjo. Että on vähän silleen niin kuin Hiroshiman pommin jäljiltä on niitä niin kuin ihmisten varjoja niissä seinissä vielä näkyvillä, niin tässä näkyy se telinä, missä kitara oli sinä päivänä Jyrkissä.